Työssäni on oltava raikas. Ja tämä tik-tak raikastaa hengityksen. Se on pieni ja siinä on vain 2 kaloria. Ihana raikas maku. Tik-tak. Hinta ylivoimaa. Mäntyhylly 99 markkaa. Venetsian ryhmä 790. Maailman nopein vuodessohva 1490. Korkea selkäinen Vectra nahkakalusto alkaen 3490. Sekä EH-kalusteen muuntuva kameliontti, sohva, divaani, varavuode. Myös osamaksulla sekä kotiin kuljetus. Tule sinäkin Tuusulaan. Maailman mehuissa maistuvat hedelmistä parhaimmat. Del Monte. Täyteläisintä viimeiseen pisaraan. Sanon laadulle kyllä. Del Monte. You just wash, then you're ready. Hetkessä heti valmiit hiukset. Wash and ready. Elämä kaupungissa joskus ahdistaa. Sinut saa kaupunkia rakastamaan. Kun uusi päivä alkaa, niin löydät paikan varmaan, missä tapaat ystävän ja unohdat päivän harmaan. Elanto on elämää. Taffeleiden rapeutta voit vaimentaa herkullisella ja helpolla tavalla. Riittoisat taffel-dippimausteet ja Valion kermaviili. 5 jännittävää makua. Herkutellaan yhdessä.